Täällä ollaan Tykkymäen radalla, kuten näkyy. Sieltä tulee pitkä mies Lahden Olli, moro. Tätä kierroksella ja meillä on tässä haastattelussa Jarno Vanhatalo. Tervetuloa. Kiitos. Otettiin Jarno tänne vähän kertoa Tykkimäestä ja radasta ja tämän historiasta. Niin täällä usein näkee järjestävänä seurana Valkealan urheiluautoilijat. Ja itsehän edustat Valkealan urheiluautoilijoita, niin minkälaista seurasta tässä on kyse sitten oikein? No joo, Valkealan urheiluautot, tämähän on todella aktiivinen seura, että sehän on, hoitan nyt vaikka pienpala historiaa, että se on alkanut tuolla vuonna 1965. Okay. Pienessä maalaispiteessä Tuohikotissa, niin siellä lyötiin kuulemma nuija pöytää ja perustettiin Valkealan UA. Ja ne alkoivat pienillä soramontuilla eka paikalliset koneurakoit sieltä tekemään rataa siellä ja rupesivat ajaa keskenään kilpaa ja sitten se alkoi laajenemaan enemmiksi ja alkoi järjestämään ihan oikeita jokkiskisoja. Ja nykyään Valkealan UA sit järjestää paljon rossikisoja ja sit on ralleja ja sit on paljon muiden seurojen avustamassa EK-toiminnassa mukana. Eli laajaa toimintaa eri puolilla siellä täällä. Kyllä, joo. Kyllä. Paljon teillä on jäseniä, mutta osaatko sanoa? No noin 250. No niin, ei mikään pieni seura siis kyseessä niin ole. Ainakin viimeisemmän tiedon mukaan. Niin. No ei niin tarkkaan, niin suurin piirtein, kyllä. No, mikäs sinun suhde tähän rataan sitten on? No, rata on nyt sellainen suhde, että useamman kerran tullut jokkista täällä ajettua ja nyt viime kesänä ensimmäistä kertaa tuolla omalla rossiautolla ja nyt taas yritetään tänä viikonloppuna ajaa vähän rossia täällä, niin semmoinen suhde tähän on. No ne, mä vahtasitkin vähän seuraavan kysymystä, eli oot ajanut täällä ennenkin kilpaa, mutta nyt tosiaan sitten rossia. Joo, ensimmäistä kertaa, niin kerro nopeasti, minkälainen kalusto sinulta löytyy? No minulla on sellainen Toyota Starletti. Nyt se on ihan muutama vuosi sitten vasta valmistui ja jotain vähän niin kuin ensimmäisiä ajoja vasta silleen. Ja Maneworkin kanssa siinä rakenneltiin tollain laite ja ruvetaan pikkuhiljaa kehitellään, että aletaan saamaan sellainen, että se oikeasti menee se laite. Kilpailukysymäksi niin, koko ajan pikkuhiljaa. No, jos palataan rataan, niin osaatko kertoa, että milloin täällä on ajettu ensimmäinen kilpa? No, ihan tarkkaa tietoa ei niin kuin ensimmäisestä kilpailusta, kun niitä on jäsenten välisiä, niitä on ollut aiemmin. Mutta se ainakin on ollut, että 81 täällä on ollut ensimmäinen jokkiksen SM-kilpailu ja ne on niin kuin aika ensimmäisiä, mitä ainakin on, omaa tietoa on siitä historiasta. Niin. Pikkusen reilu 40 vuotta. Niin, joo. Vanha rata-alue. Joo. Ei välttämättä uskoisi, kun katsoo rata-aluetta. Joo, ja tämä on muuttunut paljon tämä rata kyllä vuosissa, että kurvit on muuttunut paljon, tullut asfaltteja tänne. Tämä niin kuin kuuluisa Lantan kurvi kiinni, ennen ollut täysin hiakkaa ja nyt on nykyään asfalttia, ennen ei ollut kaiteitakaan sisällä. Aivan. Niin. Kehittyy. Niin. On. No. Siitä onkin hyvä jatkaa, että tämä on todella iso alue, tämä rata-alue, niin mitä kaikkea täällä sitten voi ajaa ja harrastaa? No täällä on esimerkiksi on niin kuin motocross-mahdollisuudet on tuolla takapuolella ja tuolla pääsee ajaa enduroa, ja menee mettässä paljon polkuja ja no sitten just tietenkin jokkista ja rallirossiin ja no nyt on ollut pullinkimiehetkin ollut täällä väliin, mutta ne tekee sen radan aina sitten niin kuin kisoja varten, että sille ei ole niin kuin reenausmahdollisuutta ollut, mutta että nekin on ollut tässä toiminnassa mukana. Ja onhan tää sitten, nyt on alkanut esimerkiksi aika paljon pyörimään jotain riftingiä, että toihan on toi vanha jokkisratahan, niin sehän on kyllä aika oiva. Pitkiä kurvia, niin voi sudittaa siinä ihan puolella. Rata on ihan mustanaan kumia, niin siellä on oltu. Ja jos on aivan väärässä, niin kartingrata löytyy myös. Joo. Tuosta heti naapurista. Tuossa vieressä on kartingi kyllä. Joo. Ja tuolla puolella sitten katsomun takana taisi olla siellä on pienosautoilut on vielä siellä. Joo. Eli laidasta laitaa. Joo. Vaikka mitä. Laajasti on kaikkea. Mahdollisuuksia harrastaa. Mm. On mahtavaa. Mm. Kuten todettua, niin tämähän on erityinen rata Suomessa, miksei maailmanlaajuisestikin, niin mikä täällä on sellainen asia, mitä niin muilta radoilla ei ole, näin Suomessa niin ehkä lähinnä? No oikeastaan
muilla radoilla niin ei ole kyllä missään, tai ainakaan itse en tiedä, että missä olisi näin kovia korkeuseroja. Se tekee niin kuin aika paljon haastetta tähän ajoon, että kuitenkin 12 metriä noussaa tuolta alhaasta tänne ylös, niin kyllä se vaatii jo laitteesta voimaa, ja sitten taas päinvastoin, että alamäkeä jarrutetaan hiekalla ja sitten mennään asfaltille, niin on. Ei oikein, tällaisia paikkoja ei muualla ole. Että. On. Ja sitten toi, niin kuin toi radan muotokin, sitten taas kun on vanha niin kuin mikroautorata ja sitten on vaan alettu ajamaan niin kuin autoilla eri suunnista, niin kun sitäkään ei niin kuin ole tehty, se on vaan ruvettu niin kuin ajaa, niin se on niin kuin muodostunut sellaiseksi hienoksi, että joo, asfaltillakin on hypyt ja muuten, niin kyllä, joo, joo, se on niin kuin aika erikoista. Sitten vähän kysyy jo alustaa tuolle. Että. On. Tässä aiemmin kirjeltiinkin kuljettajien kanssa, niin kehuivat noita nyppyjä ja hyppyjä ja niin. Ihan ainutlaatuista. Joo. On. Nyt on toukokuu, niin minkälaisia kisoja nyt on tulevana kesänä 2022 tarkoitus täällä ajalla? No, ainakin katsoin tuossa, että rockiralli on ainakin ollut ja sitten on syrrylläys on syksyllä, että muista tapahtumista ei ole nyt tällä hetkellä tietoa, mutta kyllä niitä varmaan ilmaantuu tässä kesän mittaan kaikenlaisia. Niin, nyt kun tänä viikonloppuna, minkä takia täällä ollaan, me kaikki molemmat on Pohjoismaiden mestaruuden osakilpailu Rally X, niin mitäs muita arvokisoja, osaatko tosiaan sanoa, kun nämä äsken mainitsimasi, että onko isompia tulon päällänsä? Ei, mulla ei ainakaan tietoa nyt niistä vielä. Rally X:stä voidaanko paljastaa, että taisi olla 3-vuotinen sopimus? Että... Joo, 3-vuotinen sopimus on Rally X:n kanssa ja SM:hän nyt ei ole näkyvissä täällä, että sitä en tiedä niin valitettavasti, mutta että koska sitten seuraavaksi se on täällä. Mutta että sillä nyt mennään. Niin, no, nämä on 2-3 kertaa isommat karkelot kyllä sitten kuin SM. Mutta... Niin, tosi kiva kyllä, että monikin just sanoo, että kun tämä on niin mukava rata, että haluaa aina kyllä tulla tänne ajaa. Tosi kiva, kun sen SM:nkin tänne saisi. Niin. Olisi ehdottomasti. Tämä on, katsojillekin tämä on niin hieno paikka, tuolta vastapenkalta näkee koko radan. No, aivan toi taimainen nyppy tuolla on mitä ei, mutta muu toinen. Ja nyt tekin on puita, kun on otettu pois, niin nyt sen näkee aika paljon pitemmältäkin kyllä, vielä. Kyllä, mutta niitä on silti jäljellä, mikä tekee kivan ilmeen tällä alueella. Niin, kyllä. No, osaatko sanoa, kun itse täällä tosiaan ajellut, niin mikä olisi sellainen erityisesti mieleen jäänyt kilpailu, hyvässä tai huonossa mielessä? No, voi sanoa, että löytyy silleen niin kuin molempia, että on hyviä ja on myös huonoakin. No niin, kerro toki. No hyvä on sellainen oikeastaan, se on jokkisajat, sillä on ihan ensimmäistä kilpailua ja koko tässä niin kuin autourheilu-uralla, niin täällä just aloitin silloin. Ja silloin niin siitä nyt voi silleen sanoa, että siitä jää aika hyvä kokemus kuitenkin. Pääsi 10. sijalle, niin se oli niinku aika niinku yllätys itselleenkin, että pääsi. Sitten tietysti se vielä siihen, että kun kuitenkin tulin 2 viikkoa ennen tänne kokeilemaan sitä autoa ja sitten räjähti vielä moottori siihen ja sitten itse suurin piirtein kyyneltä pyyhkien pyyhkäsee raileriin kyytiin ja lähtee kotiin päin ja paikalliselle APClle sitten näyttelee äijille, että tällä romu mulla tää kyyvis nyt on ja että taisi jäädä minun ensimmäiset ajot tähän näin ja sitten pari paikallista miestä tuli sitten siihen kattelemaan ja Tero ja toi Matti tuli sitten siihen ja katteli, että no eihän tää nyt niin ylitse pääsemätön juttu, että eiköhän me pojalle tehdä moottorit, me nähdään se vielä tuon rallirossi viivoillakin. Voisi sanoa, että kiitos niille miehille, että nyt ollaan tässä. Todellakin. Varmaan olisi kipinää vähän hyytynyt siihen, mutta siitä saatiin uutta taas. Joo, mahtavaa. Nyt löysi niin kuin vähän sen uuden taas. Todella hieno tarina ja taas hyvä esimerkki siitä, minkälainen yhteisöllisyys meillä on moottorurheilupiirissä. Nyt nimenomaan vaikka rallycrossissa, niin erityisestikin sitten, voisiko näin sanoa, todella tärkeää. On, joo. Ja sitten niin se huonompi kokemus oli just muutama vuosi sitten tuossa, kävin testaamassa yhtä jokkisautoa, niin tuon suoran päässä, niin puke rengas ja se meni 3,5 kierrosta pyöri katon kautta ympäri tuon turvehiekoilla. Siinä on sellainen huonompi kokemus, mutta no, niin. Mut ei siitäkään enää mitään jäänyt takareivoin. No joo, mutta todelliset ääripäät. Ai se sen verran luupää alkaa olemaan, ei enää paina kaadotkaan. Mistä oppi? Niin. Niin hyvässä kuin huonossa. Niin, löytää sen missä se pitää mennä. Mahtavaa. No niin. Jos palataan vielä vähän rataa ja rata-alueeseen, niin minkälaisia kehityskohteita
asioita täällä on tulossa lähivuosina? No, kioskiin ainakin sanoi, että lisää olisi tulossa noita. Ja toi nyt on ollut artikkeliin ollut useamman vuodenkin ja nyt se oli niinku minun käsittääkseni polkassut vähän vauhtia vielä nyt siihen eteenpäin, mutta nyt nämä vähän nämä maailmantilanteet muutti sitä, että tulisi toi varikon asfaltointi. Mutta että se on vielä nyt vähän... Tarkoittaako siis tavallaan molempia varikkoalueita? Niin kai. Iso puoli ja sitten toi pikkupuoli, missä joo, että se tulisi niinku varikko kokonaan asfaltille. Mutta se on vielä ollut vähän... selvityksen alla. Kun... No niin, no, mutta ehkä 23 niin. Sitten, että... No niin, se on varmaan se isoin muutos kyllä sitten, ainakin kilpailijoille. Niin, on kyllä. Katsojille on tärkeitä kioskipalvelut tällaiset, että ne on kunnossa. On joo. Ja... Joo. No, kehen sitten pitäisi olla yhteydessä, jos ja kun tänne haluaa tulla ajamaan? No oikeastaan helpoin neuvo on siihen, että ottaa tuon puhelimen käteen ja kirjoittaa Googleen Tykkimään moottorirata ry ja siinä tulee ensimmäinen linkki, niin linkkaa siitä aukki ja siellä on sitten päivystävä puhelinnumero, mistä löytyy, niin sinne kun soittaa, niin kyllä varmasti pääsee ajamaan, että yleisimmin tämä on tosi hyvin on nyt päässytkin kyllä ajamaan, että tulee sitten motocrossipuoli, niillä on sitten niinku oma, mutta niinku autopuoli on, niin sieltä ainakin löytyy. Ja joo. Kyllä sieltä löytyy motocrossipuolen numerokin löytyy sieltä. No niin, kaikki yhden sivun takaa. Niin, että sieltä löytyy myös tietoa, että paljon maksaa ja kaikki joo. On siellä yhdellä sivulla. Että... No niin, ja linkit se löytyy tuosta alapuolelta kuten normaalisti. Niin, kyllä. Mahtavaa. Tiivistetään tämä haastattelu siihen, että 1-5 montako smurfia annat tälle radalle? No, kyllähän se nyt on vitoin sit annettu. Mahtavaa. Kotirataan pitää aina sen verran kehua. Kyllä, kyllä. Näin on. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Jaha. Se olisi helatorstait vietetty ja nyt tultiin tänne Kouvolaan ja leiri on pystyssä ja ollaan ilmoittauduttu ja haettu tarvittavat teipit ja systeemit ja lähdettiin vähän rataa kiertämään ennen kuin ruvetaan reenejä vetää tuossa 5 aikaa. Ja siitä on muutama kuukausi, kun tuolta ruudulta ammuttiin paalupaikalta. Tultiin kakkoseksi silloin, mutta koitetaan sitä nyt parantaa molemmissa kisoissa. Taivalta voi tulla mitään vaan. Tulkoon mitään vaan. Tuliko kiire valmistautumisessa? Ei, meillä oikeastaan sillä kiire ollut, että sitä kiirettä aloitettiin pitää jo vähän aikaisemmin, kun ollaan sen verran kokeneita jo tähän touhuun. Että ainahan se kiire tulee, mutta nyt saatiin ennakoitua sitä jo, että nyt ei ollut suurempaa paniikkia. Mitäs Villellä? Mitäs, ei meillä mitään kiirettä ole ollut ja lähdetään katsoa vähän kansainvälistä tasoa, pärjättäisikö siellä. Mennään katsoa millään rata on. Niin ja pärjääkö muut meillä? Niin, lähinnä niin päin, että kuinka lähellä ne on meitä. Kyllä. Voisiko lähtölaatasta jotain kommenttia tähän ottaa samalla niin kuin Käppäläinen tiepäin? Toivotaan, että siitä on meille etua. Me ollaan täällä ajettu ennen ja siellä voi tulla näille, ketkä on ensimmäistä kertaa, niin yllätyksiä just tuosta ykkösestä esimerkiksi, niin se näyttää hyvältä, mutta se ei ole ihan parhain lähtöpaikka. Okei, jos siitä pääsee liikkeelle, niin siinähän on vajaa 10 metriä alkaa pieni alamäki, en tiedä näkyykö kameraa, mutta sitten taas siinä on se ajoura mustana, tummempana näkyy, siihen kun tulee sitä vettä, niin se on vähän vielä liukkaampi kuin mikään muu. Eli jokaisessa puolessa uivalla varmaan hyvä lähteä ykkösestä ja ollaan kyllä hierottu sitä lähtöhommaa nyt niin, että toivottavasti vetolaitteet kestää. Että ei pitäisi olla siinä mielessä mitään hirveitä ongelmia. Että saadaan vaan kunnolla irti, niin pitäisi olla ihan hyvä. Lähtö suoraan pelkkää asfalttia, niin siinä saadaan kivasti vauhtia rullattu. Joo, ja sinne tuommoinen 90 päähän ja 6 autoa. Kaikki haluaa olla varmaan ensimmäisenä tuo mäessä. Ja kaikki on kelannut kaikki vaihteet loppuun ja rajoitin valo vilkkuu ja
sitten ruveta kääntää omaa paikka löytää. Kerran jos toisenkin on nähty, kun ekassa kurvissa jo mennään katollensa oikein. Joo, kyllä siinä malttia vähän täytyy olla. Taikka sitten on oltava hyvä paikka. Kyllä. Ykkösenä on hyvä mennä. Niin. Se ei ole meille onneksi ongelma. Ei. Voisiko tässä kohtaa ottaa heti kiinni, kun tuolla ensimmäisen kurvi kantarille, että näähän on täällä tällaiset miehekkää. Tää on tällaiset, kun kuuluu ollakin. Ei mitään paaleja, vaan oikein niin ratamaiset kantarit. Että sitten on viistetty vielä noin päin niin menosuuntaan, että niistä voi vähän laskea ylikin. Että hyvin näkee, että isot kilpailut, kun pojat on oikein maalannut nuo kanttikivet. Joo. Ei tällaisia SM:iä varten tehdä. Tässähän tulee tällainen kiva nyppi, kun tämä asfaltti taittuu tuonne oikealle. Onko tämä nyt riftin käytössä vai mitä se muuta on? Mutta varmaan joo, kumista päätellen tuntuu olevan. Mm. Kivasti varmaan keventää justiin tässä kohtaa nypyllä. Joo, joo. Että pitäisi sitä ennen saada vaihdettua sitten, jos välipysty on sillä maalilla, ettei tässä nypyn kohdalla tarvitse ruveta. Eikä sen jälkeen, kun sit pudotaan soralle taas. Ja tois se vetopito olemassa jo. Kyllä, kun se tässä tuolta näkee tämän ulkokurviin, että sinne kun menee kyllä kierrällä, niin äkkiä haukkaa pyörät vanteen kiinni ja voidaan käydä räystäällä. Sitten siellä on jo pieniä kiviäkin. On. Mitä? On aika pehmeät jo. Siihen on nyt tehty joku tommonen. Perunapeltu. Niin, vähän. Kauheita kiviä. Vähän haastetta tuohon oikomiseen tai mukana tulemiseen ulkokautta. Se on kumma, miten tämä ajolinja menee tästä niinku, huomaa sitten kun muutama lähtö, niin ajolinja menee niinku, mun mielestä väärin aina tänne, kun tuolta tullaan. Ja sitten täällä käydään sisällä. Joo, niin käydään. Siis järki sanoo, että tullaan tätä reunaa ja päästään sitten tuonne leikkaan. Niin aina mennään kaikille. Aina lähdetään ajaan tänne. Niin. Niin. Onko se toi rengasvalli penkka, mikä tuossa pelottaa vai minkä takia se tulee? Kai siinä pelkää vaan, että takana tulee vaan, että ei pääse sisälle ja enkeä täällä itseensä. Niin. Eli tässäkin on niinku pottereilla aika tärkeä tehtävä siinä, että kun sä olet tuolla edellä, niin että aja vaan omaa linjaa. Et lähde peittää. Kyllä. Eikä sun tarvi peilistä vilkuilla, onksia vai eiksiä on, ja miettiä, että meeksää vai... Vaan tärkeä paikka, että... Koska sä oot silti nopeempi. Mm-hmm. Niin. Tai silloin sä oot nopeempi. Siinä täytyy olla 500 heppaa enemmän siinä toisessa, niin. Se tulee tossa ohi. Niin. Mutta se, on että aika jos... raskas kävellä tää mäki muuta. Se ei voi näkyy kun kameraa, mutta... Autolla ei tunnu ollakaan tällaisella. Tietääkö paljon täällä on korkeuseroa? Vähän rupeaa puistuttaa. Täällä on. Mennään sen ulkokurviin, niin jos se vaikka vähän näkyy kameraan. 18 metriä. Mä sanon, että... Internetti 25. Sanoo 12. En tiedä mistä kohtaa se on mitattu, että... Niin kun tuonne heittäisi linja-auton pystyy, niin se olisi just... Tasalla. Ja tämäkin sisältää aina. Tää seuraava niinku. Kun voit tulla niinku loogisesti vähän ulos sitä niin. Nopea linja seuraavaan. Mut sitten kun se ajoura on tehty siihen. Se menee niin pehmeeksi toi ulkopuoli. Ei sieltä meinaa päästä pois. Mikäs siinä on oikein sitten idea, kun näitä ratoja on tahkottu ja ajettu hemmetisti, mutta minkä takia täällä kannattaa silti aina käydä kävelemässä? No just katsoo niinku vaikka tommosia alueita, mitä tuo jos ykkösmutka menee ketuiksi, niin että mitenkä sinne kannattaa yrittää tilannetta saada kiinni, että voiko sinne mennä kylkiereillä vai mitä sinne pitää tehdä, että antaako mennä suoraan, että kuinka pehmeä se on, kuinka vaarallinen sinne on laskee. Joo. Ja nytkin täällä joutuu täällä sen verran veteellä, kun on vettä tullut, niin hyvä käydä katsoa täältä aika savista. Joo.
Toki kun tää tähän kuivuu, niin on tää kyllä sitten hyvää. Katteleks Ville mitä samoja asioita vai? Samoja juttuja ja sitten tietysti palauttaa mieleen vähän nämä hommat, että kun lähdetään sitä harjoitusta ajaa, niin kyllä se silloin tarvitsisi olla jo aika selkeetä, että mitä tehdään, jos siinä vaiheessa ruvetaan miettimään paljon asioita ja että mistä kuuluu ajaa ja muuta, niin kyllä se on vähän niin kuin hukkaa heitetty se. Eli se on lähinnä niin kuin meille nyt koitetaan saada sitten harjoitus on autolle eikä miehelle. Niin. Niin. Sitten ruvetaan autoa säätään eikä ajolinjoja. Meinaat Ville vetää tänä vuonna reenit yhtä kovasti kuin viime vuoden SM:ssä. Kyllä tarkoitus olisi lähteä täysillä ja otetaan siinä vähän pois seuraavaa, jos menee ylikovaa. Niin, niin, kyllä. Tää on jotenkin hieno kohta. Niin on. Joo, tässä on tää hyppyri. Ei oo muualla samanlaista. Ei oo. Niin, tässä on autot oikein hyppää. Joo, joo. Kyllähän tässä nyt muutama metri tulee heittämällä. Olisiko superkaarit peräti 10 metriä. Joo, ja sitten heti jarrulle siitä, kun niin, tassu niin asuu maahan. Ja olisi kiva tulla neljällä pyörällä lasta pääsee jarrulle heti, kun on pirun niin jyrkkä. Niin, ja sitten toi, vaikka toi kurvi on asfaltti ja se on ihan täysi hiekkaa, kun on tässä alamäessä. Niin on, kun autot on kerää. On varmaan vallan joo, siitä autot kerää hiekkaa ja likaa tuolta ja tuolta lokasjuojissaan ja pyörissään tänne. Tämä liikkuri teille kahdelle, niin onko se hyvä juttu, huono juttu? Onko sillä mitään väliä? No ei sillä oikeastaan merkitystä muuta kuin se on mukava mauste. Niin. Kyllä se vähän niin kuin crossiin kuuluu vähän loikkia. Ja joo, ja kun ei taida muualla hypätä oikeastaan, niin ainakaan tarkoituksella ei hyppää. Ei. Ja niitä saisi kyllä tehdä lisää noita hyppyjä. Ja tässäkään en tiedä näkyykö kameraa, mutta tämä on todella jyrkkä tämä alamäki. Mitä nyt ollaan tultu, tästä on vielä 10 metriä tuohon sisäkurviin. Tähän tullaan rakkaa perään ja vaihdelaatikkoja. Sitten koitetaan ilman liippaa, että saada siitä hyvä ulostulo. Niin, tämähän on se kuuluisa. Korjatkaa sinulle väärässä, mutta lantan. Tää on lanta. Lanta. Mm. Osaatteko miten kertoa, mistä se tulee? Minä en tiedä. Jaa. Koska tekijä on ollut lanta tai joku, kuka on tehnyt tässä jotain historiallista, niin lanta. Ajoituarjoitus vaikka joku, mutta jos joku tämän videon katsoo, niin voi sinne kommentoida ja tietää, miksi se on sellainen. Kyllä, kiitos. Ehdottomasti. Mutta sellainen paikka, missä paljon aikaa hävitään, kun tuolta tullaan sivuluisussa ja leveällä linjalla, että kyllä sisäkurvii kaidetta hipoin, kuten Tuomas sanoo. Kyllä. Tässä nähdään paljon ohituksia, kun jarru menee pitkäksi ja ollaan tuolla ulkokurvissa. Ja kun ei tää oikein anna anteeksi toi ulkopuoli, niin kun se on just tuoraan likaa kiveä sinne, niin se on pirun liukas ja eikä tahdo. Ja vauhtiakin tuppaa vähän olemaan ja sitten on kaiteet lähelle. Mm-hmm. Niin äkkiä sattuu. Tosi vähän on kiviä nyt tässä, että on missään kohtaa. Joo. Mitäs tässä on aikaa vielä treeneihin? 3 tuntia. Kello on vähän yli 1, niin onhan tässä nyt vielä. Eikö monelta oli 7? 17. Joo, tosi. 4 tuntia. Niin. Kerkii kuivaa, jolla ei tule lisää. Ne. Mitä säätiedotus on? No vittu. Mä voin yrittää samalla tästä vähän vilkasta. Sitten alkaa tekninen osa. Odotat Tuomas ihan hetki sun kommentin kanssa, niin katsotaan sää. Niin vai teknisempi ei osa? Kaikissa on sitä. Niin on joo, on ihan kriittisen niin paikka. 1,6 milliä vettä huomiselle aamupäivälle ja sunnuntaille 2,3 milliä iltapäivälle, että no tää paljon elää koko ajan. Tässä on hyvä esimerkki tuosta lantamutkasta tähän aika lailla näille paikkeille kurvia, niin oliko viime vuonna, kun joo ajettiin vähän kellolla niin, että Tuomas ajoi ja
mä koitin ajaa vähän samaa aikaa, niin 0,4 sekuntia tällä pätkällä. Niin tuosta. Onko 300 metriä? Niin, ei, niin toi mutka. Niin. No, onko sitäkään pari niin. Se on todella paljon noin lyhyellä niin. Matkalla. Ja luulis, että kun ei joku suoraa vähän. Niin, niin. Et se, kuinka... Ja se sama auto vie kaiken lisäksi. Niin, niin. Eli nyt tullaan tänne, niin kuin Ville sanoikin, että teknistähän täällä on kaikkialla, mutta nyt tulee se huippu, missä vaaditaan alustaa ja sitten kun toki ajetaan niin kuin aika lailla täältä, että saadaan tonne hyvä. Tää on ihan liukas yleensä. Niin on. Mä tiedän, miten tässä voi paska pysyäkin niin paljon. Että... Täältä on hyvä. Tää korkeus on niin. Todella niin, siis huomaa hyvin, kun sun on silmät mun jalkaterän korkeudella. Niin. Ja sitten ihan muinen vauhti saada ja auto oikeaan kulmaan. Että ei tarvitse täällä ruveta sitä liikettä hakea, vaan saada se painopiste sinne, mihin se halutaan ja pitää se siellä. Ei mitään nostoja, vaan tasakaasua. Ja riippuen meneekö sitten, kun tässä on tulossa tuo lisälenkki, niin kertoo sitä, että taas voihan sitä hämätä takana tulijaa taikka. Että jos otat sisälinjan, niin oot luultavasti menossa lisälenkille, koska suora jatkuu niin kuin sinne. Mutta jos et ole lisälenkille menossa, niin otat vähän aikaisemmin sisälle tuolta, valutat vähän ulos. Melkein käy kanttarella tuolla. Sitten päästään tuohon hienompaan kohtaan. Niin paljon kuin vehkeet kulkee, niin tosta läpi. En tiedä kuinka näkyy sieltä, mutta kivasti keventää tässä. Ja veto on pidettävä koko aika. Mulla on semmosia kuviakin, onko mulla yksi pyörä maassa. Joo. Tällä nypyllä keventää niin mukavasti, että viime kisassa oltiin tuo kaiteessa. Sitten kun tullaan vähän ylikovaa ja ei ole alusta ehkä semmonen, mitä on ollut ennen. Ennen niin vähän yllätti kuljettajan tässä kohtaa. Mut toisaalta se oli ihan hyvä, että se kävi reeneissä. Ois muuten tullut hukkareissu. Niin. Sen verran tuli remonttia, että joo. Ois ollut vaikea sitten elpyä siitä. Joo, kyllä siinä taisi mennä koko ilta ja vähän yötäkin. Joo. Sinne päin voi kuvata, niin näkee se, mistä hypätään tänne. Tullaan niin paljon, kun vehkeet tulee. Sitten tullaan sillä yhdellä pyörällä sieltä ja koitetaan saada tänne. Hyvä linja tonne seuraavaan piukkaan oikeeseen. Ja sitten ollaan periaatteessa niin kuin tosi tarkkana sen jarrun kanssa, että auto on sellaisessa kulmassa, miten se on mahdollista. Mahdollista tehdä tehokkaasti ja saada hyvä ulostulo. Tosiaan päärata kiertää täältä ulkoota ja tuo sisällä kaiteen toisella puolella on tuo jokeri, mihin pitäis mennä tuolta edellisestä mutkasta. No on sellainen paikka. Tää on kans sellainen kurvi, että siellä on muutama ukkeli ollut kans tuo ulkokurvissa tasollaan. Jostain kilpailuista muistan, niin Karttuni oli siellä. Tää on varmaan ollut monta muuta. Niemi on ollut ja... Joo. Ja taas sisäkuristakaan ei halua ajaa hirveesti, koska on sama syy. Kanttarit on miehekkää. On ne. Ja se, niistä ajaa, mutta se jotenkin se vauhdin pudottaa, koska se lähtee äkkiä kahdelle pyörälle ja sitten tullaan täällä. Ja se ei niinku toi kanttari ei sovi tähän. Ei. Mutkaa joo, se on niinku väärässä paikassa. Joo, se tarvii tuoda sen verran ulos. Niin. Siis tää on kettumainen seuraava soraa niinku saada hyvä kyyti. Sit kun toi on toi, mikä sisärata tuolla nyt menee, niin sillä on tehty kaltevuutta. Ja toi hyppy ei ole mitenkään looginen, että siitä tulee vähän väkisin sellainen takakorkein ja kulmalle tullaan alas. Se on noin vinossa. Ja taas tarvitsi saada hyvää ulostulo seuraavaan pääsuoralle. Ei täällä niinku helppoa yhtä. Niin sama on tuo lisälenkillä on
sinne tulo? No, todella vaikea. Sillinen patti tuolla yli 90 ja siitä tarvitsisi tulla mahdollisimman niin, lujaa. Niin kun ei sieltä oikein näe sieltä autosta siihen. Et näe mihin tie niin kääntyy periaatteessa alta. Niin. Tomppa tulee nyt sieltä jokerin tulos. Ei taida kerätä. Valta. Se joskus joku raapasikin. Kyllä. Ja mitä ulompaa tonkin ottaa tänne tuon pikkusuoran surapätkän tosta, niin sitä jyrkempi se on se nyppyläkulma tossa. Ja sieltä loikkaa yhdellä pyörällä alas ja sitten pitäisi saada heti hyvä linja se tänne pääsuoralle. Niin, nyt ollaan käveltu rata läpi ja siitä lähtee sitten uusi kierros. Mennäänkö toinen vielä? Hölkäte. Joo, nopeudetus. Mä otan aikaa. Samalla. Mitä summauksia Kouvolan radasta? Kyllä komiaa. Hieno. Ehkä Suomen hienoimpi. Oh. Mä ehkä silloin alkuaikoina 10 vuotta taaksepäin jotenkin en tykännyt tästä. Tää oli niin hemmetin tekninen ja vaikea. Ja, mutta no jos ihan suoraan sanotaan, niin mä en tykkää tästä ihan 100 vielä. Tarvitsisi saada tuloksia aikaan. Kyllä tää on niinku, sä voi mennä puolet mutkista hyvin ja sit sä munit, niin lopputulos on sama. Niin. Tää on niinku, koko ajan täytyy onnistua joka paikassa. Kuljettaja rata, jos termiä voi käyttää. Kyllä. Meillä oli se arvosteluasteikko. Niin. Mitäs me annetaan? No mihin? No jos niihin verrataan missä mä oon ajanut, niin jos se on niinku paras niistä, niin taikka niinku hienoin niistä, niin kyllä mä 9 annan. Niin kai. Niin, kyllä. Mitä me halutaan se sanoa? Niin, eli siis halutaan. Totta kai aina pitää olla vähän parannettava, niin 10 hänet voi antaa. Ja, en ole ajanut missään höljesissä vielä, enkä Norjan paikoissa, enkä muuallakaan. Mutta suomalaisista tää on mun mielestä hieno. Mites Ville? Mä annan 8. Joo. Mä oon melkein se Honkajoen miehi, se on vähän helpompi mulle. Kiitos. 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 Mikä täällä ne onhan täällä? Tervetuloa.